Näitäkö meillä olisi enemmän näitä herkullisia omenoita, niin karhuilla olisi mukavaa. Joo, sinä sotket minun kameran. Oliko se hyvä se omena? Oliko? Juuso. Tykkääkö nää omena? Tykkääkö nää omena? Niin. Ei ole omenoita yhtään ja me joudutaan syömään Juuson kanssa vaan näitä ananaksia. Otappas Juuso ananaksia. Poikanen. Voiko ihmiset tois meille niitä omenia, niin ootpa hyvä. Eikö olisikin? Kuulitko? Omenoita kun saatais kovasti, niin ois Juusollakin riemupäivä. Niin, omenat on karhuille hyvä. Niin ne tykkää muutenkin. Näytäpäs miten se tuo appelsiini. Näytäpä se appelsiini. Jaa, sinä otat koko. Et sinä tätä laatikkoa. Ei. Tuu! Anna tänne! Juuso! Tästä tulee lisää. Katoppa nämä on oikein hyviä vaan. Se on kotiin. Niin. Ja ananaskin. Minä itse. Minä näin Silviä siivoja sokkaa. Tuota nää hommat on tässä mahdollista koulussa.